juttu. Se ensimmäinen auto, mä tulin mukaan tähän, mä harrastin kilpauintia ja se oli mulla päälaji. Ja mä tein koeajoin autoja, Viikko-Sanomia, tykkäsin autoista, mutta mulla ei ole mitään ajatusta kilpaa ajaa. Kulberin Eki, joka oli sitten voitti Suomen mestaruuden 1500 metrin vapaa-uinnissa, niin se oli skanna-autolla nuorena työjohtajana ja mekanikkona ja se alkoi eksperimentteeraan kaksitahtisen virityksellä. Me oltiin hyviä uimarikavereita ja Eki sitten aina sanoi, että hei Claude, osta 93, että hänen tekisi mieli kokeilla, että miten tällainen 7500, kuinka kovaa se kulkee, kun hän virittää sen. Mä ajattelin, mua ei yhtään kiinnosta. No sitten Carlotto kuoli ja Carloton tuo leski Pirkko, joka kanssa oli yksi hemmetin nopea jäärävä, voitti paljon miesten luokkia, niin toi Carloton sen Saabin puuratin, millä se oli voittanut Jyväskylän suurella. Sanoi, että tämän saat muistona Carlotolta. Niin Kulberin Eki sanoi, että jumalauta Claude, nyt sulta ei puutu enää kuin hylsy. Sulla on rattikin jo. No sitten Eki oli sen verran touhukas, että se sitten kaivoi esille sellaisen 93, missä oli vielä kaappariovet. Sanoi, että tästä tehdään kilpa-auto, että nyt meet mukaan kisaan ja mä teen moottorin siihen. Ja niinhän se teki moottoria. Mä sitten menin Miehikkälään, se oli 34 osanottoa ja mä tulin 8. Ja Eki kun innostui, jumalan kautta, nyt hän tekee oikein kovan moottorin sulle. Sitten se teki uuden moottorin ja sitten seuraavana pyhänä oli Porvoossa ja tosiaan Lampisen Simolla oli jo tehtaan 96 8,5. Ja mä johdin 4 kierrosta 5, se meni viimeisellä kierroksella ohi. Ja näin koko talven, me ajattiin kai 6-7 kilpailua ja joka ikinen kerta, niin viimeisellä kierroksella se meni ohi. No sitten viimeinen kisa oli Otaniemen jäällä tuolla, niin siinä ei enää mennyt ohi. Viimeisellä kierroksella. No, piti päästä eroon tästä autosta. Ei voitu myydä viritetyllä moottorilla. Me kuljettiin tuolla Saab-huollon ympäri, siellä Helsingin autokkorihuollon, se oli tämä Hölttävän, mikä se oli omisti, missä nyt on Nissanin, siis autokeskus, siellä oli Saab-huolto. Niin. Kuljettiin siellä, siellä oli sellainen romukasa siellä takana, missä oli näitä haljenneita lohkoja ja oli haljenneita kansia ja ruostuneita. Ja piti kerätä yksi moottori, sit, kun ei mustaa Saabia voinut panna 93, niin kisamoottori. Me löydettiin lohko, joka kävi ja me löydettiin kansi ja sitten me löydettiin kampiakseli, joka oli niin ruostunut, että rutisi vaan, kun pyöritti kiertokankeja. Sitten 2 samankokoista mäntää ja yksi oli vähän pienempi mäntä. Ja näin me duunattiin sisään ja mä lähdin ajaa sieltä autokorihuollosta Kuusitielle, missä oli vaihtoautovarasto sitten. Ja kuuluisa automyyjä. Velanto vai? Mitä? Velanto vai? Ei Velanto, kun hetkinen. Sellainen, joka on menestynyt, joka tuli maalta, josta on tullut hemmetin hyvin rikastunut oikein. Ei se ole Kimmo. Maakkonen. Ei se silloin vielä ollut täällä? Hitto, oikein legendaarinen automyyjä. Joka tapauksessa niin mä sanoin Ekille sitten, että nyt mä lähden täältä tällä romulla. Ja jos mä sulle soita 20 minuutin kuluttua Kuusitiet, niin tuu hinaamaan. Tää on pysähtynyt johonkin matkaan. Hyvän Kuusitielle, kun mä pääsin, ja siinä mentiin reilun kerros, oli pitkä jyrkkä luiska, niin mä vedin henkeä oikein siellä ylhäällä, että juman kautta mä klaarasin tän ja sammutin moottoria ja tyhjällä rullasin sinne alas vaihtoautohalliin. 2 vuotta myöhemmin salaharjoiteltiin Jyväskylän Suurajoella Mikkelin suunnalla. Se oli siinä sanois nyt mikä se suora on, missä lähtee Jyväskylään ja missä on tää lentokone Lusi. Niin sen suoran päässä oli pätkä ja mä olin salaharjoittelemassa sitä sitten poikien Lusennuksen kanssa ja mitä meitä oli. Päätettiin mennä kahville huoltoasemalle. Niin mun musta Saabi seisoi siinä. Mä ajattelin, että juman kautta, mitähän kaikkea tällä on tapahtunut.
Ja me käveltiin sisään sinne huoltoasemalle ja kysyi, kukahan tuon Mustan Saavin on. Ja sieltä yksi kaveri sanoi, minä, että onko tiellä? No ei kun vaan kiinnostaa nämä vanhat 93, että minkälainen auto se on. Se on fantastinen. Niin, me jouduttiin panemaan sellainen, missä oli milli otettu kannesta pois. Sellainen kanssa. Tää on kova rauta. Siis tää kulkee 140. Ja se oli 93. Tää pelaa, tää tikkaa kuin kello. Mistä sä sen ostit? Sieltä Kuusitieltä ihan 2 vuotta sitten. Aha, ai jaa. No sekö on pelannut kovaa? Se pelaa, se käy kuin kello. Ja kulkee kovaa. Mikä mies sä on? Mä olen Vallesmanni täällä ja mä olen täällä katsomassa näitä pikataipaleita ja että ei salaharjoitella. Mä oon hyvin on pulla tuunissa, että onneksi olkoon, kun sulla on näin hyvä auto käynyt. Mutta tämä 2-tahtinen oli just tällainen. Siis et sä tiennyt, se kesti tai ei kestä. Ja kulki, siis se oli aivan uskomatonta. Joo, hän oli niin tyytyväinen. Ihmetteli vaan, kun se kulkee niin kovaa, paljon kovempaa kuin mitä 93 pitäisi. Eikä myöntänyt, että se olisi se Kambioksille jotain tehnyt. Ei, se sanoi, että ei mitään. Ja se oli tosiaan, että se rohisi, se oli ollut kauan ulkona sateessa ja se rohisi, se pyöritettiin. Joo, ei se pitäisi niin toimia. Ei.